Ratajärjestyksessä Samuli Kero, Nuutti Kokko, Johannes Oman, Arttu Tuominen, Antti Pihlavisto. Ja siellä radalla 7 Antti Pihlavisto näyttäisi tässä vaiheessa menevän komitavauksia. Kun kaarrutaan tuonne vesiesteen kohdalle. Ja edelleen Antti Pihlavisto johdossa. Mutta sitten sieltä alkaa kovan nousun. Täällä alkaa 4. Nuutti Kokko ja Antti Pihlavisto, mutta Nuutti Kokko lopussa voimakkaampia vietä. Ja näin matkaa miehet 19, 400 metriä aidat loppu kilpailu toinen erä. Toivas Jakko, Andri Kiviharju, Elmeri Lesonen, Sani Lirkki, Kasperi Valonen, Tomi Laakso, Kyry Suutarinen, Santtu Räsänen. Ja radalla 6 Tomi Laakso, Kalevan kisoissa 6. sijoittunut. Näyttää menevän, voisi sanoa tässä vaiheessa niin kuin omaa vauhtia, mutta sittenhän se yleensä tuolta kaarteesta alkaa tämä muu porukka saavuttamaan, mutta nyt tuntuu siltä, että Tomi taitaa parata muuta ihan neljyyn. Johtoon, siirtähän kaartaa loppuvuorolle. Ja enää 2 aikaa jäljellä. Mä saatiin vaihtelee! Ja näin tyylikkäästi Tomi tulee sieltä maaliin. Ja sitten rajalta 4, Tani Kyrkki ja rajalta 5, Kasperi Valonen.